sä tänään viet? Sun pleikan. Ei vie vois mun mutsi, mut älä vie pleikkaria. Joulupukki. Terve samalla asialla tuli hakemaan se junarida, minkä annoin sulle jouluna. Ei! Äpäkät, älkää koskeko mun kamoihin! Pääsiäispupu! Oot sä läski taas vetänyt suklaamunat ennen pääsiäistä? Mikä siinä on, että käsi menee jatkuvalla syötöllä sinne muniin? Kuka sä oot? Sun on pakko olla hyvis, kun sä oot Nalle. Aivan oikein. Nalle Valruus. Mitä sä tulit hakemaan? Ei mun tarvi hakea mitään. Vittu mä omistan te kaiken jo. Painukaa te sinne, mistä ootte tullutkin. Pukki korvatunturille ja keiju mikä maahan ja pupo painu helvettiin. Tän on pakko olla painajaista. Ei, anna se pleikka tänne. Se on nyt mun. Mun on pakko päästä pelaamaan vähän Grand Theft Autoa. Mä rakastan ajaa ihmisten yli, varsinkin Sifossa. Et vie sitä pleikkaria, kun tuonne se tänne. Tule hakemaan, paksu En poika. mä jaksa, kun mä oon saanut jo kaiken mun elämäni aikana tarjottuna tää valmiin. No, kakkostyypin diabetes korjaa tommoset tuottamattomat yksilöt. Fifaan. Sä oot kyllä saatana rumin Nalle, mitä mä oon ikinä nähnyt. Joo, mut hei, sä olet Ritva Valkavan näköisin lapsi, mitä mä oon ikinä nähnyt. Sama saatana juttu joka ilta. Hyvää yötä vaan kaikille.